kuljetustilassa, eli vielä ei ole yhtään laitetta, joita olisi tunnistettu. Eli toisin sanoen, onko liikkeellä. Nyt meillä on esittelytarkoituksessa lähtenyt drooni liikkeelle ja heti laite droonin saapuessa tunnistusalueelle tunnistaa. Kartassa näyttää laite lähenevän. Laite lähenee. Saapuu just nyt ylitti tuolta. Joo. Noin. Eli tuolla nähdään tonne minne se lennokki meni. Ja tuolta nähdään se itse laite ja sen ennen kaikkea sen operaattori. 166 metriä. Kyllä, 166 metriä ja longitude ja latitude. Just. Sekä sen laitteen kasvaako se lukumäärä koko aika. Joo. 366. – 91 metriä korkeuksellensa. Joo. Ja meistä 366 metriä. Ja sit jos sä suljet ton näkymän, Joo. painat Xää sieltä, pyöreitä Xää kun painat. Noin. Ja sitten. Ja nyt jos sä painat sieltä sitä, missä se menee, että sä saat sen näkymän auki, missä ne oli ne. Hetkinen. Niin. Mistä se tulee se lista auki? Sit Noin, tosta. just Niin. noin. Ja nyt paljon se on se etäisyys. Joo, eli nyt se on niinku muuttunut. 124 metriä korkealla 500 metrin päässä. Just näin. Kyllä se vaan toimii. Joo. Nyt me kuullaan. Näytä vielä karttaa. Nyt lennokin pitäisi mennä suoraan tällä hetkellä. Ylitti meidät. Joo, ylitti meitä. Ja näin se meni. Joo. Ja kaikki tää on piirtynyt kartturiin. Noin. Aivan mahtavaa. Ja mitä sille tiedolle voidaan tehdä? Avaatko vielä sen listan niistä tunnistetuista? Joo. Siinä on kaikki näitä mitä. Ja nyt jos sä Ja katsot sen ylintä. histori, sen Joo. tänään on 4.12 ja Juuri näin.